saatana. What the motherfucking gay? Uja, motherfucking gay. Menny vittu. Saatana turpa kiinni, vittu. Se ei tiedä mitä se tarkoittaa, niin hyvä huudella. Ei tässä oo mitään järkeä, tää on nörttien pen. Tässä ei oo mitään järkeä, vois kohta lähteä pihalle. No en mä jaksa. Okei. Mä vielä aina. Nyt lähtee aimpitillä. Kattokaa! Kymmenen Butchardin Adfan. Onneksi tuon toisella puolella. What the fuck? Anna sitten what the fuck? Mitä Yli. Johu. On mielestäni kun K16 peli. Se on Roofano. ennen David. What the fuck you? Gay. Ootko gay? Ootko gay? Ei tää oli K16 peli. Fuck you! Sun mutsis on gay, saatana. Fuck? Tiedätkö, että tytöt ei, naiset ei voi olla geitä, vitu horo? Tiedätkö sä, että naiset voi olla Ei gay? helvetti. Vitu horro. Sua ei huoli saatana sun Selvä. koiraskaan. Oh. Ootko varma, että on se retardi perheellä Ei varaa? mennä, tää on K16 peli. Ootko sä pelannut? Äläkä vaan sano saatana, että sun mutsis on ostanut tää, kun se ois vaan vittu. Korkeintaan sun vittun kissan pentusta ostanut tää sulla. Silläkin on vittu enemmän munaa kuin sulla. Vaikka se ei ois poikkeamista. Served. Im sorry, että on Ainoastaan että omena helarius. niin pystys käyttää sit. Hilarius. Im sorry. Kun on helari. Maks 7. Im sorry on kun on helari. Sinne työntä vittu miekkaa sun perse satana runkkariin. Tänne vaan! Aina sakaraalle muuten. Kuinka vanha olet? Pelastat. Ai helari. Ai minua tarkoitat. En kun sun Eikö sun veljes. mutsis saatana? Mä oon 9 V-vit ja Jonne. Pistä paremmaksi. Mä oon Mä oon paremmat, mä oon 6-vuotias. Vitu Jonne, siinä on kyllä iskulause. Mä oon 9 V ja mä oon 3. luokalla jee. Mä saan enkkua jee. Viikko. No puhu, Pelaamaan eikö just se äsken kiinnosta tai viha mitään vastaan, että se ihan olisi kylmät silti. Bro. What the fuck yo? Yo. Mitä heittoa? Motherfucking gay. Motherfucking gay. Mitä vittu? No fuck you. Matama. Mä oikeesti laittaa mulle toi frapsi päälle ja kuunnella vittu tota kirkumista saatana. Kun todistaa sen, et on 9 V, mä ostin siltä vipit, joten mota vasta fake. Joo, kyllä me uskotaan sua, me uskotaan sua. Lärvi. Mä pelkään sitä. Saatana oli, mä tuun vittu tappaa sun koirat sinne saatana. Sun vittu lärviäs kiinni saatana vammanen. Siis haluatko turpaas vai? Tänne vaan. Tuu kokeile, ei ihan vapaasti. Meikä pistäis vaan harappulla päihin niin On. Ootte käynyt liikaa estrogeenei saatana. Tollanen Jonne tarjoaa hörpyä ja sitten pärjäsee samat. Älä vitus. Ei oo muumia, niin saa ne tulee pärin. Mä laitan frapsin päälle, tää kaveri pääsee YouTubeen. Minullakin on hörpys. Mullakin. Ai mä pääsin YouTube. Niin on mullakin. Vittu. Helari. I'll start being them. You motherfucking. Älä be the Oho, child. oho. Ei saatana oikeesti, muutenkin ne ei tulla vittu vetää sun vagina rusetiin sinne saatana kotikaupunkiin. Fuck you. Motherfucking gay. Motherfucking gay. Sä et tiedä mitä se tarkoittaa. I fuck you. Fuck you gay.
Haista vittu homo! Ei tännäkkää se. Fuck you gay! Haista vittu homo! Fuck you gay! Vittu, mitä Haista gay on? vittu homo! Nyt tekis mieleen, jos Fuck you, työtä gay! tätä Haista trukki vittu, sun homo! perseessä niin vitun kovaa, että sä et huutais vittu 30 vuoteen. Elari gay on ilo. Aika mielenkiintoista tunkea trukki perseeseen. Mä tykkäis siitä. Se on pieni ongelma. Natsi Jotenkin mitään kuriin. muuta kuin... Se vaan nauttis siitä. Ottaa kuvaa. Hei, ai Turbo, et sä tiedä mun ikää, Turbo. En tiedä. Se nyt on Onneksi siis sä arvattavissa. Joo. Leikkasit 2 Hei, what the fuck? Ei mainos. Ei saatana, et turpa kiinni. Ai vittu. Rotka pääsee YouTubeen. Mainosta, Rotka on hieno mies, se on hyvä pelaaja, moikka kaikki. Huomenna. Ei vittu täällä on vaikeampaa, kun lagi ihan saatana, kun frapsi päällä. No, sinne Ei meri. mitään, tulee hyvää matskua kuitenkin. Huomenna. Natsi kurin sieltä selvä vasta. Motherfucker gay dip. I love you. Onko LR? Motherfuck. I love Opetteleeka puhumaan tuossa Mikä tän suuta, että videon mitä nimeksi heillä sit homma. tulee? Hintti omena. Ite keksit nimen. Liikaa maitoa, saatana. Helari. Hei, hui. Luuleeko se, että olen ite helari yhtään? Mä olen servun kovin helari. Mä olen servun helarin ihminen. Kaikki Sä sen oot CS tietää, helareja. mikä AD on eläs. No niin Sä oot on myös itse CS helareja. asiassa. Niin kaikki tietää. Nimenomaan vittua, me lutkut äitis tissi. Äitille ja tissejä ja tolleen vittu munaa vee. Tuolla on vagina, saatana. Vittu torre kuva naa. Oikeesti tuo ääni on epäluonnollinen. Vittu tuolla Mikä tulee videon Jos nime? tuo haluu peniksi, se Armin ottaa kasaan paikalla, vittu mennään. Jesarin ja vittu työntää sen pilluunsa, niin tulee pieni kyrpä. Jesari hoit. Tai se pyytää se veljen tuota omena sisällä. Omena näitä ei varmaan ihan menivät kun lapsi on omiin. Tässä ihan normi. Siis mä en haluu tietää kuka ton Pelasin mutsin on mäkin raiskannut, että on tullut tollanen kakara. Hyvä. Pelaa. Älkää kiusatko poikia. Mä oon tehnyt mitään. Ei me Okei. kiusatakaan poikia täällä, kiusataan tyttöjä. Jipotti, sä oot ihan oikees. Helari. Siis vitun naiset, sä oot juonut kaljaa oikeesti. Joo.